tutkijatohtori Sari Kujala Aalto-yliopistosta. Ja teillä on tämmöinen pikkuinen aihe kuin digitalisaatio. Mitä te teette? Joo, tervehdys. Tämän digitalisaatio-osahankkeen tavoitteena on tutkia siis, että miten nämä sähköisiä palveluja saadaan tehokkaasti käyttöön ja miten ammattilaisia voitaisiin tukea siinä käyttöönotossa. Joo, kiitoksia. Mitäs te aiotte nyt seuraavaksi tehdä? No, ensimmäinen askel on kerätä palautetta näistä nykyisistä sähköisistä palveluista sekä sitten näiden uusien pilottien käyttöönotosta. Eli tämmöisiä palautekyselyjä suunnitellaan ja keskustellaan nyt näiden tutkimusosapuolten kanssa. Just. Ja mitäs teillä on valmiina 2019? No, toivottavasti tunnistettaisiin niitä hyviä käytäntöjä, että miten nämä sähköiset palvelut saadaan käyttöön niin, että ne olisivat hyödyllisiä sekä ammattilaisille että tavallisille ihmisille. Ja sitten myös meitä osaamistarpeita tunnistettaisiin tähän koulutukseen, täydennyskoulutukseen ja peruskoulutukseen nimenomaan ammattilaisten näkökulmasta. Ja sitten myös tämmöinen käyttäjäkeskeinen suunnittelu on yksi näkökulma, että mitä uusia keinoja käyttäjäkeskeiseen suunnitteluun ja tällaiseen yhteiskehittelyyn voisi löytyä. Joo, kiitos.